As building services play a significant role in construction projects, the MEP contractor Caverion Finland started a collaboration pilot with Fira Smart to improve not only their own capabilities in leading with data, but also to reach a better transparency with the main contractor and, ultimately, a higher end client satisfaction. Yleinen alan toimintatapa on piilotella ongelmia ja sysätä niitä niin kuin toisten niskaa. Ja tämä tilannekuva, mitä me ollaan rakennettu yhdessä Firan kanssa avoimuuden periaatteella ja nostetaan avoimesti ongelmat ja ratkaistaan ne yhdessä. The pilot combines developing both digital tools and management practices that produce data from the daily site operations, especially in terms of schedule management. On-site scheduling is done in Fira Sitedrive, and as the project managers update the realized percentages of the tasks, the scheduling data is combined with the work hour data from Caverion's ERP system. This processed information is shown in browser-based dashboards. Kaikilla on se sama tilannekuva, että tämä johtuu tästä ja tästä asiasta, tehdään korjaavia toimenpiteitä ja saadaan haluttu lopputulos sille asiakkaalle. Tilannekuvat antaa tosi nopeasti ilman mitään eristen taulukoiden täyttämistä, niin meillä nimenomaan kuvaa siitä, että miten se työmaa on menossa. Että ollaanko menossa pitkäksi työsuhteen tai missä ollaan jäljessä ja paljon on toteutuneet työtunnit verrattuna budjetoituihin työtunteihin. Another significant improvement is highlighting the critical tasks, helping to pinpoint what needs special monitoring and to take preventive action if there are signs of potential delays. Me pystytään ratkaisemaan ongelmia tavallaan datan avulla etukäteen ja tuomaan sinne työmaalle tietoa, että mihin kannattaisi keskittyä. In the end, it's all about creating value for the client. Developing situational awareness improves this in terms of schedule and cost savings, but also makes the MEP works run smoother, more efficiently and in better quality. Ja totta kai se tuo Caverionille sitten tietysti kustannussäästöä myöskin, että jos aikataulut nopeutuu ja virheet vähenee, laatu paranee. Pystytään aikaisemmin puuttumaan poikkeamiin ja positiivisesti vaikuttaa myös pääurakoitsijaan ja toisaalta korjaa aikaisemmin meidän omaa toimintaa sitten, jos näkee, että nyt menee metsään. The collaboration has been both fruitful and fast-paced. Team members from Caverion and Fira Smart have worked side by side, often on site, to create instantly valuable data and practices for MEP works. Now, Caverion sees significant potential in introducing the new and improved digital practices also to other sites. Kyllä mä ainakin toivon, että tämä tulisi meille ihan yleisesti käyttöön ja tämä toimintatapa saataisiin jalkautettua kaikille työmaille jatkossakin. Meillä on ollut tosi luonteva yhteistyö tämän Firan Smart-porukan kanssa. Siellä on tämän rakentamisen alan ammattilaisia ollut mukana, jotka on ymmärtänyt meidän tahtotilaa ja ymmärtänyt sen niin kuin talotekniikan päälle, mitä me halutaan. Ja se on ollut tosi sujuvaa. Keskiössä tässä tilannekuvassa ja tässä meidän, mitä me ollaan tähän luotu, niin on nimenomaan se aikatauluhallinta. Ja Caverionille on erittäin tärkeä päästä mukaan siihen aikatauluhallintaan ja aikatauluseurantaan, sen läpinäkyvyyteen, ja se on meille etu.